Bossen mopoauto GB. Ja Jaskahan on suunnitellut meille tällaisen hieno rallisysteemi. Tietenkin meille kuskeille nämä on pelkästään erikoistehtäviä, erikoiskokeita. Arvoisat bossalaiset, paperissa lukee limuhaaste. Teidän tehtävä on hankkia 100 litraa limua ja kuljettaa se mopoautolla tähän samaan lokaatioon. Aika on 45 minuuttia. Voittaja on se, joka suoriutuu tehtävästä nopeiten. Häviäjälle on luvassa rangaistus. 45 minuuttia, tässä nähdään. No niin, kaksi mennään. Tällä pojaa. Alta pois. Meikäläisen tuplaputket tuolla pauhaa pihalla. Jäädetään, tehdään niin, ettei tän ylifysiikkaa, niin käydään hakemaan kaupasta ne limpaa. Arvatenkin jengi rupee arpomaan, että mihinkään niitä pitäis mennä. Onneksi minä vanha Keravan käy ja tiedän justiin, mihinkä mun pitää mennä. Nyt ollaan täällä ytimessä. Nyt pitäis tässä on hyvä. Terve. Mulla on semmonen tilanne, mä tarvitsisin limua, limsaa ja 100 litraa. Mistä vaikka hanasta tai... Joo, tuosta ekasta huoneesta meiltä löytyy noita ihanajuomia. Saaks näitä pohjaa mitenkään? Ei mun on pakko oikeesti täyttää näitä tälleen. Siin niitähän tulee sitten kevyet 200 kappaletta. Joo, tää on ihan piece of nakki hei, tyypit. Onko täällä kettää? Moi! Eiks täältä voi hakea limpparia? Kyllä täältä limpparia löytyy. No niin, hei, mä voin varmaan ajaa sisälle suoraan. Mä tarttisin aika paljonkin. Mihin mä saan ajaa? Mennään tästä vähän eteenpäin ja käännytään sitten tästä vasemmalle. Hei, mahtavaa! Tää oli niin kingi idea! Pojat jää niin kakkoseks! Niin kakkoseks! Vasen 600, painaa. Lämmitetään renkaat, kun tosi... Jarno ei rallista, että lämmittää renkaat. Se oli formula. Ai, tätä suoraan tuohon vaan eteen. Ota se, koko. No niin, onneksi on kupletin juoni selvillä. Täältä löytyy kuppila. Oikein hyvää päivää. Mä tarttisin limsaa. 100 litraa. Ei enempää eikä vähempää. 100 litraa. Ei sulla olisi mitään isompia astioita kuin 0,5 litraa. Kyllä, löytyy. 110 litraa. Mä voin, saanko mä valita ihan, mitä näistä tulee? Mistä tulee gin and tonic? Ei kun siis, mistä, onko Fanta? Joo, tosta Fantassa. Piti vaan tarkistaa, ettei se ollut sitä ensimmäistä. Anteeksi, mä pyytäisin vähän apua. Jos vain aloitte auttaa, niin mä täyttelen vaikka näitä, jos te pystytte jeesiin sen verran, että laittelette vaikka kansia. Sinne vaan jotenkin. Täällä nyt on 2, 4, 6, 20. Mulla on täällä 10 litraa. Tuo auto lähemmäksi, Aa, mahtuuko se sisälle sieltä ovista? Pidä kiirettä! Mennäks? Sori. Kääntyykö sieltä? Tää liikaa. Millä ihmeellä mä mahdun? Onko tässä yli 100 litraa? Kyllä tässä on. Eli mä uskallan tästä. Mehän Joonaksen kanssa laittaa sulle autoon tavaraa. Joo, kiitos. Hirveän kiva. Kiva, tämähän meni tosi näppärästi. Ei se mitään. Ne voi kato joo tolleen justiin vaan kaadella sinne, niin hyvinhän ne näyttää sinne mahtuvan. Miehet auttaa naisia pulassa, niin mukavaa hommaa. Onkohan pojille kovin raskasta? Mitä? Onko sulla paljon jäitä? Jos mä täytettäis kato pikkusen jäitä, mä pystyisin hämäämään sillä, että se niinku näyttää, että on niinku tavallaan 10 litraa. Tää on vähän niinku sitä cocktailista. Kato, se on melkein 10 litraa siinä. Ja
Paljon tällaiseen menee? Saatasko me tää? Kato, tämähän säästää hirveän määrän aikaa, jos me täytetään tänne jäitä, täytetään tää, sitten miehis kannetaan se tänne. Vasta täällä tänne? Joo, sinne. Tuohon taaksekin voi laittaa. Kyllä siihen varmaan mahtuu hyvin. Peruta päähän, kai sä toit sen tänne. En ihan näitä ollut tätä, että lähemmäs, mutta kyllä tääkin kelpaa. Aja nyt sen sinne. Sä pyysit lähemmäs. Aja, aja! Hyvä. Ei tässä olisi jousi, tässä ei olisi jousi vielä pohjaa. Tätä voisi juulistaa jo tätä. Mä sanoin, että me ollaan varmoja voittajia. Katto kallellaan siinä kuusen alla, seiso vielä mökki paikallaan. Ja kun Suomi pelää lätkää, se iskee joka jätkän kaljakoneeseen ja uuteen metsoon. Kääntyy. Yes. Hei, Saariluoman Jaska tulee maksamaan. Okei. Okay. Kiitti. Kiitoksia. Tulla. Mahtu tää tästä välistä. Paljon siellä nyt on sitä? Siellä nyt rupeaa olemaan se 100 litraa. Milläs nää sitten maksetaan? Nää menee tonne Jaskan eläkkeelle jäämiskinkereihin, niin tän voi lähettää. Joo, Jaskan piikkiin menee. Jaskalla on edellisetkin maksamatta täällä. Ai on vai? Oh. No mutta Jaska, mä kerron terveisiä, niin ei muuta kuin mä. Kestääkö tää oikeesti tää auto? Oli niin miesvoittoinen tuo asiakaskunta, niin tuskin tähän ketään Pirkkoakaan lähtee kyytiin. Totta kai deitillä pitää aina olla turvavyö. Viitsitkö pitää tätä hetken siellä? Kiitos. No se meni sinne pohjaan asti. Ja 200. Mahtuu. Tuohon mä olisin matkalle ottaa tuohon. Joo. 200 litraa limppaa minulla kyydissä. Mitä? Morjes! Mikä kesti noin kauan? Vähän nautiskelin tuossa matkalla. Tuonne ei kyllä mahdu 100 litraa, se on varma. Hei! Mitä teillä on? Meillä on näitä jaettavaksi. Kattokaa! No niin. Kato! Sehän... Nyt sanoisin kyllä, että puolet on tyhjiä. Niin on. No, jos nyt ihan rehellisiä ollaan, niin kyllä se on varmaan joku ainakin 10 litraa täällä matoilla. Ja... Aina me voidaan sieltä puristaa sieltä matosta vielä. 45 minuuttia oli aikaa tähän tehtävään. 100 litraa piti tuoda limonaadia. Voittajallahan ei ole väliä, koska siis on vain yksi häviäjä. Ja äkkiä kun ruvetaan limumäärää, niin mitäs lakko oot niinku rehellisesti nyt mieltä niinku tästä? Niin siis jos katsoo tätä näin, että tos meni heti puoli litraa, niin nyt se on heti vajaa 100. Siitä... Yritys oli hyvä. Joten siis tämän Mopoauto GP virallinen häviä on yhteistuumin päätetty, että se oli lakko tällä kertaa. Rangaistus, eli tänään lakko, saa limuhaasteen kunniaksi, ajaa kotiin housut täynnä jäitä ja Järppi, sulla niitä jäitä taitaa. Mullahan niitä jäitä, kun oli itse asiassa onen. Ai, ai, ai. No niin. Okei. Jummia. Niin, tällaista tänään Posse Mopoauto GP:ssä ja katsotaan mitä jännää se Jaska on keksinyt ensi kerralla. Ei muuta kuin kohti uusia seikkailuja.